Osaisikohan äiti tehdä tämmösen? Osaisitteko te tehdä mulle tämmösen? En. Pari pulaa nahkaa. Ei maksa aika paljon. Mä katon hei vielä koneelta. 76. Miten mä tämän pieni? Nää on tommosia miniatyyri. Tämmönen mulla on. Aivan ihan. Kaikki tällaiset miniatyyriit on sopivat. Huomenta, huomenta. Jos sulla on tapeempi, ohuempaa. Niitä on niin valtavan massiivisia, että ei me pidetä varastossa. Joo, joo. Meillä on oikein hyvä on se, että jos sä tiedät varmasti lajikkeet ja leveydet ja paksuudet ja määrin. Normaalisti lähes viikoittain työhön toi puu. Tota, nyt vähän kesäaikaa, niin tiedän miten Jukka on hyvä. Onko se pitää sinne päin? Ymmärtänyt, että ennen valmiin pätkin työtään. Sen tähän ei takuuseen. Miten on, että sinne radioon? Se on pienempää.
minkälainen päivä sulle tullut päin? Tää melkein on vähän niin, että joo, ruusulta, että tää on vähän semmonen täällä me ruusulla tai sit oot lähellä, mutta et oikeesti. Ruusan. Jos tänään on viitennyt saakka paikkaa. Huomenna saattaa olla loppupäivästä, että joudun pitkään.